Joo, 52 metriä tonne suuntaan. About Jarolla on itseasiassa tarkalleen mun merkissä. Okei. Onks se? Vaikka. Joo, siinä on sit kavereit heti. On rip. Yks downi. Kyllä. Pizza. Täällä on selfi. Se on tässä alapuolella toi näin. Jop. Ai. Ah, oh, fuck me. Oh, fuck me, sano. Chupapi mun jänju. Pressi tullo. No hätä. Onks tää, pistääks sä, oliks sulla muni? En mä pistä muni jako, pieni hetki. Yks on kaasussa, kaks on tossa alos. Sä joudut nyt. Juu. Yks on alapuolella. Mulla on ympernasse. Hyvä, mulla ei. Ne meni tänne alapuolelle. Ne on meidän alapuolella. 21. Mulla ei oo ympernasseja, mutta... Ne menee kauas. Okei. Okay. Helppo, hän osaa. Sä sait downin näköjään siitä. Mä porasin siihen aika monta. Mulle se killi tuli. Joo, joo, ei, se oli downi siis, se kaveri. Sä sait se downi. Ja sit mä annoin siihen vapari. Vähemmän piraatti leffojani.